lauantai 13. lokakuuta ja kello on semmoinen 11 aamulla. Ollaan itse asiassa tällä hetkellä Blindspotin toimistossa leikkaamassa rasvasta tiistaita ja tämä on meidän ensimmäinen edittipäivä. Käytännössä tämän päivän idea on se, että meillä on täällä 100 päin klippejä, mitkä pitäisi nyt sitten jakaa kohtauksiin ja saada niin sanotusti semmoinen järkevä rakenne tänne edittiä varten. Ei olla aikaisemmin niin kuin tehty oikeastaan materiaaleille juuri mitään. Mitä nyt paria testiä lukuun ottamatta. Ei, Rauli se täällä vaan, vaikka ehkä siellä herkimmät saattoi jo vähän säikättää. Tosiaan, nyt ollaan tässä Villen kanssa viimeiset ehkä 2,5 tuntia järjestelty noita meidän raakamateriaaleja. Siellä oli niinku, mä en osaa arvioida, me ei edes tarkistettu sitä, mutta Villiveikkaus 6-700. 6-700 kuvaa. Vielä on siis 2 kohtausta kuvaamatta. Nyt me palkitaan itsemme syömällä vähän maitorahkaa banaanien kerran. Myös syödään nyt ja jatketaan edittiä. Niin jatketaan.